Vesivoima. Vesivoima on yksi Suomen merkittävimmistä uusiutuvista sähkön tuotantomuodoista. Vesivoimalassa hyödynnetään kahden eri vesitason välistä korkeuseroa. Vesi lasketaan alas turbiinien kautta, jonka tehtävänä on muuttaa veden energia sähköksi. Suomessa on reilut 220 vesivoimalaitosta. Yhteensä ne tuottavat sähköä noin 3100 megawatin edestä, mikä vastaa noin 10–20% koko Suomen sähkön tuotannosta. Tulevaisuudessa uusia vesivoimaloita tuskin tullaan rakentamaan ympäristön suojelullisista syistä. Vanhoja vesivoimaloita pidetään yllä ja kunnostetaan. Tämäkin Kaakkois-Suomessa Miehikkälässä sijaitseva vesivoimala on pieni voimala. Tämä Pitkänkosken vesivoimala toimi aikoinaan myös sahana ja myllynä. Vesivoimasta saatavaa sähköä hyödynnettiin sahan ja myllyn energian tarpeissa. Pienten vesivoimaloiden yhteydessä liitännäistoiminta on aikoinaan ollut varsin yleistä. Vesivoiman parhaimpina etuina on sen ympäristölleen puhdas uusiutuva energianmuoto. Vesi ei muutu virratessaan turbiinien läpi, vaan pysyy samanlaisena. Vesivoima ei aiheuta muita kiinteitä jätteitä tuottaessaan sähköä. Patojen avulla on voitu myös torjua tulvia ja niiden aiheuttamia vahinkoja. Vesivoiman ongelmana on patojen aiheuttamat kalakantojen liikkumisen rajoittumiset. Kalakantojen puutetta on pyritty ratkaisemaan kalan istutuksin ja kalateiden avulla. Vesivoiman tavoitteena on tuottaa meille puhtaampaa energiaa käytettäväksi.